No niin, tervetuloa Massa CX-5 kyytiin. Olen nyt menossa hakemaan nettiauton ja mahdollisesti ISN Koeajoon uutta Ford Focusta. Erittäin mielenkiintoista autoa. Suomalaisittain erittäin tärkeä perusauto. Ollut aina vahva ihan ensimmäisestä sukupolvesta lähtien. Näitä ykkössukupolven Focusia on edelleen aika paljon Suomessa liikenteessä. Kakkosukupolvea erittäin paljon. Se on merkityksellinen auto myös itselleni autotoimittajahistoriassa. Nimittäin Ford Focusen tämän kakkosukupolven ensikoajoreissu oli ensimmäinen ensikoajoreissu itselleni autotoimittajana, ja tämä tapahtui siis syksyllä 2004. Sitten tuli kolmas sukupolvi, jossa esiteltiin edistyksellinen EcoBoost-moottori, joka on vallannut sitten Fordin mallistoa esittelyn jälkeen, ja tämä kolmas sukupolvi oli kyllä niin kuin ajettavuuden puolesta äärimmäisen hieno tuote, todella vahva perusauto ajon puolelta. Ja nyt tämä neljäs sukupolvi sitten ainakin ulkonäöllisesti vaikuttaa erittäin hyvältä, minusta todella hyvän näköinen, ja uskon, että tulee olemaan edelleen erittäin vahva. Tosi mielenkiintoista sitten nähdä, että mitä siellä on sellaista uutta ja miten ne plussat ja miinukset asettuu. Nimittäin nettiauton puolelle tämmöisen plussat miinukset videon ja sitten Ilta-Sanomille tarjoan tällaista ilmiövideota autosta. Nostelen sieltä tiettyjä asioita esille. Ja Ilta-Sanomat on sitten sanonut, että he katsovat videoa ja jos tykkäävät, niin ottavat, ja jos ei, niin sitten ei. Eli se selviää sitten videon valmistumisen jälkeen. Mutta nettiautoon tulee sitten artikkeli, kuvat ja video. Ja nämä on nyt nämä ennakkotunnelmat, ja saa nyt nähdä sitten, että minkälaiset on ne ennakkofiilikset tai ensimmäiset fiilikset, kun auton saa alle. No niin, siinä on nyt Mazda Fordin parkissa, ja tässä sitten 120 hevosvoimaisella dieselillä ja 8-portaisella automaatilla varustettu uusi Focus. Vähän paremmin varusteltu yksilö. Ja heti tästä vilkaisu tänne sisätiloihin. Istuimessakin muuten on reisitukia ihan eri lailla, että siinä on myös tää tämmönen pidennysosa. Aika jees. Otetaan tosta noin tiedot. Siitä. No, onhan tää tietysti 32 tonnin paukku. Ei ihan ilmanen, mutta ilmeisen paljon autoa kyllä sillä rahalla saa. Ja kuten tuli mainittu, niin ulkonäkö on nykyään erittäin hieno. Tosi onnistunut tää uuden Focuksen ulkonäkö. Erittäin kiva. Tää nyt sataa sen verran paljon, että nyt rupee sen enempää tässä esittelee. Tästä tulee kunnon Koeajo nettiautoon. Ja sitten tulee Ilta-Sanomiin ehdotusvideoon, ja että sitten kaaraan tämän jonkunlaisen jutun myöskin perus Koeajon perusominaisuuksista. Mutta nettiauto ja Ilta-Sanomat edellä mennään. Otetaan tuolla vielä vilkaisu tosta. Noin.